Albion Online. Tätä on aika paljon mainostettu, niin täytyy nyt kokeilla. Sitten katsotaan, että onko mä nauhoittanut mitä. No niin. Ei muuta kuin uutta hahmoa sitten. Tää on ilmeisesti mikromaksuilla. Kivasti tämmönen vovimainen vähän tää tyyli. Vähän tarkempi, mutta niin selkeästi niinku. Hirveet mitkä tissit. Joo. Tylikäs parta kyllä. Okei, tätä pystyy muuttamaan vähän. Pystytkö mä zoomaamaan lähemmäs sen näköjään? Tummemman saa tosiaan. Ja sitten tässä myös sais randomilla. Okei, siinä on. Okei, tässä joutuu premium-päiviä ostamaan sitten, mitkä on. Ilmeisesti saa jotain kivaa niistä. Pelataan tutoriali siis. Jaha, ja taas. Haaksirikko. Kivasti tämmönen niinku aika kaukaa. Pääset, pystyy vähän niinku ohjaamaan. Voisi päästä pois rannalta. Näköjään on karttakin. Another survivor. You know where to find me. Okei. Suoritin tehtävää. You're my right hand. Aika hyvin tossa oli eri questin vaiheet, niin. Aika hyvin näytetty nää, että mihin pitää mennä. Yrittää niinku olla vovimainen tää tyyli. Se on ainakin joku laiva. Tuodaan tää aarea kun. Beginner's Mercenary huudi. Bonuksia ja. Se on niinku tehty nahasta. Ei ollut muuten hirveen. Katsotaan suurestaan. No periaatteessa ei oo ihan hirveesti noita noin niinku repussaa paikkaa. Good, good. Heretikkejä. Only a few more steps. There is no time to waste. Okei, tässä on kräftäämistäkin. Tää on puukatos. Eli tässä on niinku kräftäämisenkin niinku
toimintoja tässä pelissä, että risuusta kilpi tai jotain muuta vastaavaa. So far so good. Täällä ei ole edes annettu nimeä, tää on vaan craftaja. I need your help. Let's get this done. Aika selkeät nää ohjeet tosiaan. Coming up. Se on kivimiekka, ei sitä tarkoitus hakata. No. No, kyllähän toikin varmasti sattuu. Select a spell for your new weapon. On your new weapon. Okei, eli tässä saa valita heti jonkun loitsun. Niinku alueella ympäriinsä. Ja tää on niinku yhtä vastaan. Eli mä saan tänne kuusta ja R-stä parantaa ja F-stä sprinttaa. Okei, tässä on tämmösiä pieniä loitsuja, jotka auttaa. Tää on paljon ominaisuuksia. Vain prosentin verran. Good job. You're doing great. We've got to work with what we've got. Saan kilpä. You can do this. Sotilas yksi vallatkaa silta. Okei, mun kilpi nyt. Kuusta lyö. Mä vaan spammin tätä. Tämä muistuttaa vähän niinku noita mobiilikevyt MMOita, missä mennään vaiheita ja esimerkiksi niinku Destiny Board, eli on nää taitoja. Niin, feimiä saamalla saan hän avattua tästä taitopuuston näitä juttuja. Okei, tässä on erilaisia feimejä. Okei, ja aktiviteetteja pitäisi tehdä. Aha, noin on passaroituja noin tyypit. Aha, siinä on nyt toinen pelaaja. Tutoriaalipaikka. Näähän näköjään korjaa laivaa. You killed those heretics? Bloody good work. Sillä on hevonen. Pystyykö tässä yhtään muuttaa tota... I wanna leave this rock. We have to fix the bloody ship. Okei, mä saan hevosen. Make haste.
Marketplace. Mistä mä saan? Ryhmässä voi olla enemmänkin porukkaa ja mä pystyn Okay. Missä on marketplace? Mun nää muut napit tosiaan. Se on tuo sivulla ilmeisesti. Okei. Okei, eli hopearahoilla saa muulin. Kaikki tavarat Albionissa on pelaajien tekemiä. Okei, eli tää on pelaajavetoinen tää talous täällä. Come again. Sitten mä sain sen. Okei, se ilmestyi mun inventaarioon. Jotkut ilmeisesti täytyisi. Täytyisi hakea jostain. Okei, miten mä... Mulla on oma muuli. Niin joo, tää muistuttaa RuneScapea kanssa aika paljon. Ilmeisesti on niinku pelaaja vastaan pelaaja mättelyä sitten loppujen lopuksi tosi paljon. I have lots to trade. Made a profit? That was mun kamoja myydä. You handled yourself well, friend. You can call me Silas. Okei, Silas. Aika kätevä muuten, että ne esittelee niin kuin hahmot nimeltä vasta sillä lailla, kun sä oot pystyt vähän keskittyä johonkin muuhun pelissä selviämiseen. On to the next task. Joku on ihan oikeasti näköjään tämän tutoriaalin suunnitellut niin kuin... Okei. Okei, mä tarvin lisää puuta ja kiveä. Goodbye. Onneksi tässä on tätä materiaalia heti vieressä. Kato, kun hevonen jäi siihen viereen tosiaan heti, kun... Tähän on muuli siis. Stay focused. I've got your back. Splendid. Yksi puu vielä. Finest tools.
Okei, mikäs mulla oli? Mitä mun piti tehdä? Tämä. Certainly. Well done. We will be off this island in no time. You've got this. What a good thing, Wooch. Klustereita. Aika simppeli, kätevä kartta. Okei, eli tää on turvallinen alue, eli kukaan ei voi hyökätä mun kimppuun, mut muuten tää pitäisi olla niin... Pelaajat vastaan pelaajat. You know what to do. Tuonne paikka. Kestää hetken aikaa ton muulin selkään astuminen. Okei, eli joku oli tappanut nää ja sitä ei voitu heti luutata. Tapakettu. Kumpikohan saa pitää nyt on? Olisiko se, että se joka on tehnyt eniten damagea siihen vai molemmat? Jos se lähti toisen luokse. Eli ilmeisesti niinku se joka tekee eniten vahinkoa, niin... tulee kokemustakin ja... Tässä näkyy jatkuvasti nämä tehtävät, että totta tuleekin ketusta aika hyvin tuota materiaalia. Pystynkö mä kääntämään tätä... mitenkään tätä näyttöä? Tarkoituksella tälleen old school tyyliin se, että ei pysty niinku tätä... Alt-J:stä pystyis nauhoittamaan jotain. Alt-H poistaa ton... Huiin.
ja nämä on parhaat detailit. Ehkä mä teen ton keräämistehtävän tosiaan niin tässä nää aikas pian. Melkein puolet siitä valmiina jokas, niin. Ensimmäisenä. Oh. Tappelin, niin täytyy laskeutua pois ratsaalta, mutta sitten niinku näköjään jos mä oon ratsailla ja on jonkun akronut jonkun monsterin, niin se tulee vaan päälle. Mikä on ihan. Näköjään oman hevosen läpi voi lyödä. No, me näyttää vähän. Outo varas. Kelaas haastaa riitä. Okei, ensimmäinen tipahti aika helposti. Ne oli aika helppoja. Nää aloitussaaret on yleensä siis sanotaan nyt, että taso on äärimmäisen helppo. So far. Aika simppeliä kamaa. The Cove. Seuraava on siinä. Sen lisäksi mä tykkään tosta, että noin eläimet ei välittömästi agrossua tuu päälle. Tosta taitetaan nähdä. Okei, tää ei sanonut määrää. Nyt paljon pitää tehdä. Mutta otetaan nyt kuitenkin. Työkalut ei näköjään kulu. Nope, ainakaan tän tasoiset siis. Toivottaa tuonne. Mä murhaan tänne.
aika kivasti. Tässä on kyllä ajateltu kaikkea niin kuin, että noin näkyy tommosena ääriviivoina, jos ne on jonkun takana. Olisikohan toi vähän kovempi tää kettu. Paremmat aseet kyllä. Päivittää itseni rautakauteen jossain vaiheessa. Tämä näyttää kyllä hyvin ikävältä tyypiltä. Sen täällä on pakollinen luolasto. Okei, 1315 vihollista täytyy feimiä varten niinku teurastaa. Onks tullut tämän pisteet? Mä oon 248 itse asiassa jo mielestäni tappanu. Nyt se nousi 4, kettu nousi 4. Okei, tää on jotain kokemuspisteitä vaan, mitä mun pitää kerää. Mietinkin, että niinku... Se on kohtuullisen paljon nimittäin ruveta niinku... Yli tuhat ensimmäiseen achievementtiin. Näin ei ole tänne ihmisiä. Okei, nää on learning pointseja. Selvä. Eli pari tuhatta kokemuspistettä noista ketuista, niin... Yllättävän nopeasti tää lähti liikkeelle kyllä. Tosin tässä on näköjään aika paljon alussa tuota grindaamista, mutta onko se jotenkin sillä, että se pyrkii nyt valmistamaan siihen, että tämmöistä näin niin kuin grindaamista ja resurssien keräämistä joutuu tekemään niin kuin sitten aika paljon tässä näin. Oli vähän kovempi tyyppi. Okei, se on toisa ainoita potkusella. Ehkä taistelussa ei pysty puhtaamaan. Merinosveen saari. Tääkin on aaressaari kyllä. On se räätti. Sai. Tosta taposta se. Okei, tää parannusta ei pysty käyttämään taistelussa.
vähintään odottaa niitä. Tietysti kaveri ei ottanut noita opeita tosta noin. Toistaiseksi ainakin vaikuttaa aika simppeliltä mekaniikalta. Isompi kaveri. Shakespomba 2033. Joo, nää on. Tässä on saavutus, että niin kuin nimenomaan koivuu pitää. Näitä mustikan poimijoita täällä voisi. Kokeillaan. Wild Bowser. Vähän kovempi tyyppi, mutta... Eera. Täytyy kyllä kohta tyhjentää taskuja, alkaa olla niinku... Muutama tonni puuta. Joutuukin vähän enemmän tekemään noita journeyman tehtäviä varten niinku. Paini fighteria on kuitenkin sen verran paljon, että käsin tässä aika nopeasti. Tärkeintä on, että siis tää alku ei niinku aivan sillai MMO-pelaajaa niinku lannistais, et mun täytyy nyt hirveesti tehdä. Esimerkiksi niinku itämaissa MMO-peleissä niinku sä saatat joutua tekemään ihan törkeitä määrää niinku tehtäviä. Joo, nää korkeimmat tasot näköjään tulee hitaammin. Vai yksi kokemuspiste sitten se minimi. Tää on aika moderni, siis se ei ole... Se mitään ole voi klassikin taso, missä niinku murlokit ja perusvastustajat voi tappaa sun heti alussa. Et nykyään on tämmösiä pehmeitä aloituksia. Mitähän nää tyypit oikeesti on? Kun on murder hobo, että miksi sä tapoit sen, koska se oli edessä.
Hiroi Charki on mulla päällä. No, siinä on velho. Taktiikat on aika simppeleitä ainakin tässä alussa. Täällä on jotain jännää maassa. Oh, aksasin noin naapurikin vahinkoon. Siitä sai tota noin, niin siitä sai laukun. Mitä onks mulla? Joo, mullahan taitaa olla menossa rikki toi miekka. Eli tässäkin kuluukin niinku. Ihan täysin väärään suuntaan. Onhan täällä jo hätämiekalla hakattukin asioita, että millähän nää rahoittaa tän pelin, jos tässä on kaikki niinku löytys täältä näriestä niin sanotusti. Ure and Fiber. Saa tehdä vaan työkaluja, mistähän saa noita törättää aseen sepältä.
Tai sitten mä saan questin siinä vaiheessa hommata toinen ase, kun tää menee rikki. Siinä näkyy toi kunto. Mikä mä pystyn korjaamaan näitä? Okei, tämä tyyppi tekee. Eli peruskiveä 3 ja 6 puuta. Mitä mä teen tälle? Täytyy nää jollekin antaa nää. Aks. Noin. Varmuuden vuoksi. Tai varmuuden välttämiseksi, niin kuin entinen esimies tuuppas sanoo. En tiedä kuinka kauan mä tosiaan näillä varusteilla aion mennä. Yksi kivi vielä. Jonkin verran tää kinnaa. At your service. All right. Take care. Okei, otan käyttöön sitten kun... My pleasure. Mitään järkeä aloitustavaraa yrittää myydä. Mä en tiedä. Okei, noin. Katella, mitä muut on syönyt. Sen kun mä myytyä jonnekin tänne näin, niin tavaroita. Toi on kauppapaikka pelaajien välillä. Yksi kuesti vaan kerrallaan. Okei, tää niinku lähtee säteittäin tää taitopuu kasvamaan. Eli jos sä haluat olla hyvä jossain, niin sun täytyy todellakin tehdä sen eteen paljon asioita. Ei oikein pysty muuta. Hupsta. Eli mä voin valita joka aseelle sen loitsun.
Ja mä voin vaihtaa sitä virkeä. Alright. Mielenkiintoista. Talk to Silas. What? Joo. Harjoittelusta on tullut kyllä kovasti, niin... En tiedä, mitä mä teen näille... Jos menee täyteen, niin sanotusti. Skinning knifekin alkaa olla pikkuhiljaa vähän rikki. 2 kiveä. Only the highest quality. Very well. Copperore ja cotton fiberi. Tää on ihan hyvä, että tietysti pyrkii kuvilla opettamaan, että... Taisi vähän innostua resursseja niin kuin keräämään. Voisi tietysti yrittää, että pystyisikö sen pistää myyntiin ne resurssit. Mennään takaisin siilaksen luokse. That was fast. On to the next task. Okei, nyt mä pääsen. Päähän näitä käyttämään. Okei, eli näitten niinku craftaamista saa sitten kokemusta. Okay. Oh. Kivasti tässä näin järjestyksessä, niin. Let me. Bye bye. Okei, mä oon saanut nyt ihan hyvät varusteet tässä näin. Tai hyvät ja hyvät. Aloitus. Varusteita. Tää hirveesti kyllä vaadittää se aluksen korjaaminen.
Tää on ruokaa, kun mä kapteenille puhun. She floats again. The tides have turned. She falls barely. Let's show them what we got. Kerettiläisiä pitäisi tappaa. Vaikka niitten kartta pitäisi. Show them hell! No niin. Tän nyt, jos ei mulla ole tarpeeksi kokemusta vielä. Ah, saan näköjään. Sen noviisin panssarin pääsen käyttämään. Sikäli mikäli. Morning. Nowhere to hide. Okei, tää voi korjata kaikki esineet. Kolmella rahalla. Buying or selling? Eli tässä pystyisi ostamaan nyt nämä noviisin varusteet, mitä mä pystyn käyttämään. Mä voin tehdä suojata itseäni tai parantaa, jos haluaa pelata hiileriä. Tai sitten okei, täällä okei, sotilaallakin on. Hiilaus. Tai sitten mä vaan niinku reagitan oikein kunnolla. Okei. See you later. Eli mercenari on eräänlainen TPS tai CC.
tääs nää... Tää on niinku semmonen velho periaatteessa tai... Tää skolari, mikä sitten niinku antaa buffeja muille. Windwoundsi. Tää on ihan täysin niinku... Ja sitten ilmeisesti tässä ei olla kuitenkaan niinku... jonkun tietyn hahmoluokan vankina, vaan mä pystyn niinku periaatteessa pelaamaan niin... tämmöstä... skolari... tankkia. Tää muuten ei ollut mikään huono yhdistelmä. Niin 6 kiloa enemmän voi tavaraa kantaa. Mennään todellakin niinku juoksu. Kengät. Seitsemän helttiä, 54 energiaa. Hetkinen, onks näillä sama? Ei sentään ollut ihan sama panssari. Näköjään niinku... joo. Novice Soldier Bootsilla on... heltti on itseasiassa... sama kuin Mercenary Bootsilla. Melkein samat, paitsi että... ne on vaan eri erikoistaidot. Ja cooldown 49%. Okei, eli toinen lisää nopeutta ja toinen lisää parantumista. Taidaan pitää parantavat puutsit mieluummin. Sitten, mistä mä löydän paremman miekan? Alkaa nimittäin olla ihan hyvät kamat. Novisport on rahaa vielä siihen. Siinä olisi tosiaan tulikeppiä ja taikasalvaa ja joustakin. Eli pystyy olemaan kyllä myöskin niin kaukaa taisteleva. Interrupti. Mighty Glow. Deep Cut. Alkaa olla ihan hyvä. Welcome, friend. Okei, näitä vähän hiukkasen parempia juttuja voi niinku tota noin sitten alkaa myymään. Come again. On näitä turhia miekkoja periaatteessa.
Missähän mä pystyn tyhjentämään, en tiedä. Okei, tää tarviikin jotain muulin, koska muuten niin, niin... Joku osti jo jotain. Okei, ne on kerettiläisiä. Mitä vastaan mä taistelin? Äänialon. Opettelu tosiaan. Okei, se oli interrupti, eli se keskeytti ton tyypin loitsimisen ja... Ymmärrän. Kiitos niitten kenkien, niin toi näyttäis tulevan aika... aika kivasti ton terveyskin takas. Ja nyt niinku nyt kun mulla on paremmat kavat, niin mä voin tuntea olemani vieläkin tehokkaampi ja... OP ja muuta tämmöinen power-fantasiaa, että oo, pärjään oikein hyvin, koska mulla on vähän paremmat kamat. Tietysti se ei millään tavalla pidä paikkaansa, ne on uskomatonta roskaa ne aloituskamat. Näköjään voi kesken taistelun selailla näitä taitoja. Ehkä pitäisikään mun mennä pois tästä. Vaikka tänne. Oho, täällä on vähän joku jätelle tavaraa. Eli ensimmäiseen learning pointteja löytyy. Cleaveri. Leather armor fighteri. Mitä on nyt se parsa? Palkkansa tuli siis. Eli.
Joo, eli pitää vaan niinku... kerätä kokemusta. Toisaalta tää on vähän sillä lailla, että... kun pelaat tietyllä tyylillä, niin sitten sulle tulee kokemusta siitä, jonka takia sä todennäköisesti niinku tiettyyn suuntaan painotat sitä, niin. Okei, mä pystyn nyt... Sitten mä noit se ilmeisesti. Myöskin. Mut ehkä mä haluan pitää ton kirven mieluummin kädessä, kun Lloyd-kirja. Takaisin kapteenin luokse siis. Niin, se varmaan vaatii muuten sitä aikasauvan kanssa. Tuo kirja nimittäin. Niin, no tietysti ratsasta en ole sitten jo perille. Saarehan pitäisi kertoa, niin kun, että mikä on nimenomaan niin toi pelin tyyli, miten tätä pitäisi pelata ja mitkä on ne perusmekaniikat, mitä tullaan käyttämään. That's what I'm talking about. It's your decision. Okei, tää niin kun... Come back when you're ready. Ketään opettaa, ettei hankkimaan tavaraa, vaan ehkä askeleen edellä, mikä on niinku ihan hyvää. Peitti. Se ampus heti kun se näkyy, mutta...
jonkin verran tätä näin, niin... Olen kylmä, niin ottaa vähän vahinkoa, mutta... Mä hiilaan sen heti takaisin. Niin tässä on myös sää olemassa jollakin tavalla. Noin jonkin verran. En nyt ihan oikeesti tiedä, että... Niin, kyllä tää kaks. Mitähän sillä saa? Ajattelin sitä loitsivaa nimittäin kokeilla, että... Et mitä kivaa vois. Kaksi. Okei. Okay. Joo, niin kuin chatissa oli, tää itse asiassa toimii tosi siististi. Mukavan yksinkertaista, niin... jotain 16. No. There is no problem a meteor can't solve. If all else fails, throw your ball. Yep. All right. That's it. Elements on a stick. That should work. Alue tai niinku yksi kohde. Ja mulla voi olla kilpiä tota noin taikasauvun kanssa. Mitä tää... Energiaa tulisi, niin nopeuttaa loitsimista. Okei, se on se mitä tosta hyötyy. Kilven heti myyntiin.
Aloittelijan kamoja ei voi myydä. Näköjään mä olisin saanut ne heti. Voiko nää aloittelijakamat vaan heittää pois? Tää on kyllä ihan siisti tää Beginners. Arvas. Näillä Beginners-kamoilla ei tee yhtään mitään. Välineen tämä en ole sanonut parempi. Joo. Okei, tossa on heti ruoat valmiina. Tuohon saisi taikajuomaa ja tuohon varmaan saisi jonkinlaisen viitaan. Vahva ehkä. Local goods. Minä täällä jotain myin. Mutta... Okei, mä oon ilmeisesti aika paljonkin myin. Made a profit? Finest tools. Stay civilized. Linahkaa, liittapa lisää kettuja. Mun olisi kannattanut ehkä heittää niitä kaikkia pois. No joo, meni jo. Mä voin metsästää näillä... Ja siitä ei välttämättä ole kyllä mitään niinku hyötyä niinku. Jos mä niinku tulipallolla ammun jotain kettua, niin sitten varmaan välttämättä ole niinku hirveesti jäljellä sen jälkeen. Okay.
Kyllähän tää craftaaminen, tätä näidenkin tappaminen menee nopeammin jollain muulla kuin kivimiekalla. Tietysti ihan hauskaa, että tosiaan niinku nää sun kyvyt riippuu tasan tarkkaan sun tosta niinku varusteista. Tai että sulla on itse asiassa niinku vaihtoehtoja, miten sä käytät sitä varustetta. Tia is looking for you. Excuse the smell. Stand back. Good night. Good day. At your service. Näitä maalailemaan, mutta missään vaiheessa. Novice bag. Tuo mä löysin. Fine by me. Yes. Splendid. Certainly. Goodbye. I have lots to trade. My pleasure. Tämä on muuten ihan kiva, että tässä aloitussaarilla voi heti niin kuin craftata jotain ja myydä sen, koska niin kuin pääsee heti sen makuun, että hei, jos mä niin kuin haluaisin vaan tehdä muille ihmisille tavaraa olla se Seppä Ilmarinen, niin siihen olisi oikeasti niin mahdollisuus. Mä lähdin. Okei, tää on ihan mielenkiintoista, että siis jos joku mönkki kuolee, niin muut saa luutata sen, mutta siinä menee tyyliin niin 1,5 minuuttia on. Että se on turvattu, että se hiljainen, hidas pelaaja, niin saa kuitenkin niinku
rauhassa tehtyä. Hunter or hunted? Deadly choice. Toi ihan tyylikkään näköinen tuo mercenari. Ottaisinko mä... Täytyy varmaan tehdä vähän... puutöitä, niin saa ton... jousenkin itselle. Tää on itse asiassa ihan kivaa tätä tasosuunnittelua ja sillä, että mä näen näistä tavallista puista erottuu, että erilainen puu, että se on, antaa erilaista niin kuin, erilaista niin kuin materiaalia. Ja sitten toisaalta se niin kuin erottuu tästä näin niin kuin selkeästi, että tää on nyt eri matskua kuin nämä kaikki muut. Selkeä ja luonnollinen ja no, metsässä on erilaisia puita. Kräftääminen ilmeisesti ottaa aikaansa niinku level upata se. Siellä ilmeisesti saa ihan hyviä esineitä tehtyä. Esossa, hetkinen, 2014 niin kun suurimman osan treiteistä kaikkiin tavaroihin hommasi ja sen jälkeen mä oon muutama treitti, mitä mä en ole niitä arvokkaimpia tietysti tehnyt. Mut et sanotaan, että siinä on kestänyt niinku hyvin monta vuotta, että mä sain tosiaan niinku sen niinku seppätaidot niinku taidothan sai nopeasti siinä pelissä, mut sitten kaikki nämä muut niin treitit, mitä piti opetella niin kun, löytämällä esineen ja sitten niin kun, dekonstruktoimalla sen, ja tietysti siinä menee aikaa. To harm or to heal? What shall it be? Deadly weapons, agile armor. What? Got it. Bye-bye. Vielä ei ole tullut sitä vastaan, että näitä voisi värjätä, että kaikki on aika perusvarusteista. Everything you need to control the elements. Want to bend the laws of physics? If all else fails, throw your book. Found everything you need. Time to gear up.
Tätä olisi saanut ton keipin nyt sitten. Okei, tässä on jo, voit ostaa myös nää. Take your time. Crafti tai ostaa ne. Okei, eli tässä on ihan hyvä, me ollaan valtu hätäisiä. Ihan hyvät ohjeet. Se oli maailman nopein tota noin niinku kuulosti ikinä. Let's do this. Okei. Sotilas 1, hyökkäätte tuohon linnakkeeseen, tuhoatte ja valtaatte sen. Sotilas 2. Tuotti vahinkoa tuon mun hevonen, tai siis aasi, mikä vielä. Niin mä jätän sen tohon noin. Okei, nyt se katos. En tiedä, onko tää niin ovela tota noin tää mun yhdistelmäni, että taikasauva ja metallipasseri. Menossa. Wild Mortar. Okei, niin on tommonen...
Alkillin granaatin heitin pallista vaan yläasennossa. Kenin on ammusvarasto tuolla. Se keskeyttää liiket, kun mä olin menossa vähän väärään suuntaan. Tyki. Eihän tää on reilua. No mä saan tyki. Laiva tulee paikalla. Ah!
Albion is waiting. Where to, landlubber? Royal City of Swamp. Okei, eli tässä pääsee valitsemaan periaatteessa niin ton... Okei, tästä mä en tykkää. Heti uusia pelaajia aletaan värväämään niinku pakolla kuin kiltoihin. Siinä kesti tasan tarkkaan niinku 3 sekuntia. We are the Royals. Okei, eli tässä saa premium-aikaakin. Niin lisää pystyt on ilmeisesti ansaitsemaan tehtävillä niinku tää premium-peliaikaa, mikä on ihan hyvä. Hyvä tota noin niinku tapa saada porukkaa kiinnostumaan tästä pelistä. Täytyy jatkaa jollain toisella kertaa.